Welcome home, Jackie. You know your father was obsessed with the darkness? Built this home on sacred ground, filled it with darkness relics. He meddled with things he didn't understand. His pathetic attempt to control what he could not. What the hell are you talking about? He never told you, did he? No. It drove him insane before you were old enough to understand. He reached out to us many years ago. He'd heard of the siphon and was desperate to find it. Your father wanted a cure for the darkness. He wanted a cure for his little boy. Isn't that sweet? Bullshit! He promised us the darkness if we found the siphon, Jackie. It took us almost 2 decades, but we found the siphon. Now we're here to collect his debt to us. Now we have the darkness, and this world will burn and kneel before its true god! Keep clinging to what little dark essence is left inside you. I can sense it leaving you as I speak. Even if you survive this, I just have to wait until your batteries run out. Please take care of our little friend here. When he is broken, bring him to me. Let's make this quick. You're gone. I taste your fear. It is sweetness to me. Well, then. Perikas kuolla. Tappala ylhäällä. Go away! Tää on ihan saatanasti tuolla... Tulehan niitä lissi. Kuole, paska joo. Mä en vittu nää mitään. En mä oon vielä kuollu. Ihme ja kumma. Ne vähän sekas. Suoraan jalkoon. Vittu, mä en osu mihinkään. Ei näy, ei. Jumalauta! Vittu, siellä on tommonen.
Oi, oi, oi! Tuu pois sieltä! Hop, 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 hop. What the? Mulla taitaa olla aika pitkä lonkero. Hetkone. Hey. How's it going? Ei jumalauta. Tepu, tepu. Mitä vittua? Ei jumalauta, hyvä puki. Ei jumalauta. Pukeja löytyy vähän välein joka pelistä. Mitä se vittu se teputtelee siinä? Eat home. Come on, Jackie. Let's see if you have the nerve. Onhan mulla. Mä pääsin sinne. Mitä nyt toi sadan ammus? Mistä välitä enää mitä mä otan tuo? Kaikki hyvät on otettu jo. I'll do something to piss you off. Kappas. Mitä ne siellä ammus kyllä? Ei! Veris! En mä kalasti pohjaa. Kalaka. Vittu hukkasiks mä nyt. Anta. Vittu se on. Juoksi suoraan. Niinhän me ollaan tehty koko ajan. Olkaa hävettää, kun on heitellyt tätä niin paljon, se on auttanut tässä loppuvaiheessa. Mitä vittu? Ota nyt se! Säätänä. Au. Mitäs välittää nyt? Väärä! Aina mun pitää ottaa nelonen, mutta mä otan kolmas.
come back! Don't fucking defy me! The host is in the room! Missä se yksi äijä? Paavo. Mihin vittuun se heitti sen? Mitä mä huomasin taas, että nyt tässä, että pukaa kun syö sydämiä, niin ei saa saatana noita vitun... Niitä... Teliä tohon oikein puolen maise. It's too late to stop, Jackie. It's on! Aika vittumaista, mutta no. En tiedä mikä vittu siinä on, mutta mä taas käynnistin pelin uudestaan ja katsotaan mitä. Surrender or die, Jackie! Nyt pois. Aaaa! Se yritti mennä ampua samaan aikaan. Tää on umpit. Tää on näitä vähän. Assault rifles, pistols, SMG:t. Tää on nyt tuo. Ah! Se vaan kuoli. Tällä kertaa mä en sitä tapsi. Jackie. This charade has gone on long enough. This instrument wasn't only designed to contain the darkness. It can also destroy the host. Truly destroy the host. Yeah, that's why I'm gonna rip you apart and take it. And what then? What would you do with it? You're not thinking about giving it to the darkness, are you? Do you have any idea what would happen? You know, I could tell you, but it'd be easier just to show you. None who serve the Brotherhood shall ever die! Nyt se taas tulee. Se on jotenkin ärsyttävää. Se on hienon näköinen, mutta vittu kun se ei näe. Missä se on? Oliko lampuu vai? Tuolta yks heipä. Tää on sieltä toi. Kilpi mu. Your
pitäis täällä. Aseilla ja vielä tolla. Ihan mulla kilpi. Karkuirppi. No. Don't give it to the darkness. Please. It will destroy us all. Mitä se sillä tekee? Katsotaan. Yes. Take the siphon. Give me. You are nothing! You are unworthy! The siphon will consume you, torture you, send you straight to hell! That's the plan. So, this is the one thing that can kill me. Here goes nothing. You were never in control. I'm coming for Jenny. Then I'm coming for you.